Jatketaan Tomb Raider 1. Viime kerralla mä pääsin tuon Tomb of the Hoganin läpi. Ja nyt mä olen City of Camonissa. Mä en muista melkein yhtään tästä levelistä, joten tätä voisi alkaa nyt tässä kohtaa kutsua Blind Let's Plays. Tai Blind läpipeluksi. Täällä on vipu. Mitäs se teki? Okei, se avoi ton lukun. Eiku hää? Okei. Mikäs täällä on? Näin. Okei, eli tää tänne. Näin. Onks tää takaa mitään? Ei ole. Eli työnnetään te tonne. Mä en kattonut kauhean tarkkaan, mutta mä oletan, että mä voin kiivetä tän avulla ainakin korkeammalle. Mitä kuvakulma oikein meni? Herra jestas. Okei, eli... No joo, pääsis tästä suoraan tähän. Jes. Okei. Okay. Tänne. Mennään vähän reuneenpäin, ettei tarvi mun tuntia kuitenkaan. Tiedät tätä. Ai, jotain tää paikka. Oho. Okei, en muistanut tota. Okei. Varo. Okei, se on aika kestävä. Näin. Eli tuolla on tavaraa, kivetään sinne ekaksi. Mitäs mä nyt... Pääseks mä tähän? En. Ai, okei. Ei mitään sittenkään. Eli näin. Pikku medikitti. Ja tämmönen. Näitä ammuksia. Mä muistan mihin aseeseen on. Yes. Okei, eli tuolla alhaalla on tommonen. Mitä? Okei, pikkunen graafinen glitsi näköjään. No niin, nyt se juoksee. Se oli seinän takaa. Eli hoidellaan toi. Voi ei, mä liukasin alas. Aika ottaa vaikka haulikko. Tai... No näissä on aika paljon ammuksia, niin otetaan nää. Äkkinä kun se tulee. Voi ei. Ei se kai kimppua näissä. Jes. Eikä tuhlattu kahden paljon noit luoteekaan. Eli, mitäs mä teen täällä eka? Tuo naama on vähän jännän näköinen. Eli tuolla on joku portti. Käyn vaan testaamassa, että onko se oikeesti portti vai joku outo tekstuuri. Joo, se on oikeesti portti tai ovi. Tonne ei varmaan pääse. Joo, Lara liukuu heti alas. Eli, minnes mennään eikä. No täällä on vettä. Näyttää siltä, että meidän täytyy kerätä jotain palasia tähän. Onks täällä joka puolella yksi tommonen? Joo. Ei kuitenkaan laiteta skioneita siihen. Käydään ekas veden alle. Ja toivotan, ettei täällä ole mitään eläimiä. Lisää magnum-ammuksia. Jee. Yeah. Okei, eli täällä ei oo muuta, joten nostan pinnalle. Jes, täällä on. Jännä näköisiä noit palmut. Palmut, eikö mitä ne on? Onks ne palmuja? En mä tiedä. Tuolla päällä on haulikaammuksi, mut varmaan ei ihan päästä vielä sinne. Kyllä tää tänne. Jos mä oikein muistan, niin tuolla tän
Mikä tää on? Onko tää sfinksi tai... Ei tää nyt ihan oikea sfinksi on, mutta tota... Sen päällä pitäis olla jotain tavaraa tai sit joku tärkeä reitti tai itemi. Älä liu! Hyvä. Ja mistä sitä pääsee? Ah, tästä. Lara, sä voit kyllä kävelläkin siitä. Yes. Näin. Ja sitten... Mikäs toi on? Kultainen avain, kai. Katsotaan nyt kuitenkin. Sapphire key. Juu. Onks tää muuta? Onks tänne hypätä kenties? Ei kai. Mites tää puoli? Onko täällä mitään? Ei oo. Noni, minne me se pistetään toi avain? Voi ei. Auts. Siellä on jotain. Jotain näkyy seinän läpi äsken. Hyvä ei näkyy siellä, mä menisin unohtaa tän palikan. Mitäs täällä on? Ah, tänne voidaan varmaan laittaa toi avain. Näin. Mutta olisi hyvä aika tallentaa, ettei tule mitään kamalaa tragediaa ja sitten pitää aloittaa alusta. Ääni tää paikka. Onks näitten päällä mitään? Näkyykö se mitään? Ei kai. Eiku tos on tommonen, okei. Hyppy. Näin. Kivoi patsaita. Täällä tuskin on mitään muuta, ei. Arjestas. Tuosta kas. Näin. Mä otan muuten nää pistolit takas siellä. Mä en halua tuhlata turhaa luoteja. Ja mitäs täällä on? Joku portti. Mitä päin me ei voida juosta, niin sitä varmaan saa auki ikinä. Ja tuolla on jotain. Näin. Mä muuten taas tosi innostunut kuvaamaan Tomb Raideria. Voi ei, sillä tota... Eilen mä kuvasin yhden session ja nyt taas tänään. Miten toi... Menin noitten kalteritten läpi. Jos mullakin olisi tommoset taidot, olisi vähän helpompaa tää gameplay. Ah, tää on tää paikka. Mikä toi on? Selvä. Mä oletan, että me päästään takas ylös, jos me tiputaan alas. Voi ei, sieltä tulee jotain... Se tais purastamaan. Yes. Okei, noi ei oo niin pahoja noi krokotiili, mun ne hyönät tai mitä ne on, puumat, ne on aika kestäviä. Eli varotaan niitä ja säästetään noi paremmat luodit niitä varten. Ei. Mitä sä teet, Lara?
Kiitos. Yes. Ah, palkinto. Tämä peli suorastaan oksentaa meitä päin noita Magnumin luoteja. Meillä on vielä 1000 kappaletta. Mikäs paikka tää on? Okei. Okay. Voi ei, ara. Tottele. Ara! Yks ihan vähän eteenpäin vaan, näin. Apua. Tänne vaan. Tuo musiikki on muuten aika kovalla. Kuuluuks mun puhetta yhtään sieltä taustalta? Tallennetaan tänne. Tähän. Voi varmaan vaan koristeita, eli niitä ei voi ottaa. Ei voi. Hei, tässä näkee Kärkilaran naama. Kattokas tätä. Laran ilme, kun se ampuu. Ja vipu. Okei. Okay. Mikä toi jään-efekti oli? Hetkinen. Mitäs tää meinaa? Mä yhtään tiiä. Ja niin mä huomasin nyt... Ei! Mä menäsin just sanoa, että tulee taas noita laatikon työntelyä eteen näköjään. Mennään suosio tänne puolelle, sillä täytyy kuitenkin vaihtaa puoli jossain vaiheessa. Ja näin. Tässä kestää ikuisuus. Sitten tänne. Okei, eiköhän tää oo hyvä. Sitten tässä tallennus. Näin.
Okei, eli tuo, tästä me pystytään hypätä tonne. Ja sit sielt, mä en yhtään tiedä minne. Siellä on varmaan joku tavara tai joku. Katsotaan vielä tää paikka. Ei vielä. Hetkinen. Nyt uusi tallennus, sillä mä muistan, että täällä olisi ollut joku huone, mikä voi vahingossa jäädä tutkimatta, jos tota... Eikä tossa ole vielä, ei. Ah, tuo joku tuon, okei. Okay. Entäs tää? Mikä täällä on? Okei, okay, toi on tuttu huone. Tai jotenkin tuttu. Eli näin ja näin. Mikäs paikka tämä on? Toi on nyt taas toi iso alue. Edetään tästä. Ja sitten... Ah, toi on noin, okei. Okay. No niin, mä haluun tonne. Uusi tallennus tästä. Anteeksi, mä tallennan valtavasti. Mä tiedän, se haittaa jotain ihmisiä. Ei oikein tykkää siitä. Mä ymmärrän kyllä miksi. Okei, Laura, voit sä ottaa ne? Täällä on vaikka mitä? Minne mä haluan nyt mennä? Mulla on kaksi vaihtoehtoa. Eli joko tonne tai sitten tänne. Vai onko? Mä varmaan voi. Ei. Eli ei tehdä tota enää. Wow. Mä menisin heti kuolla taas. Näin. Ihan rauhassa, Lara. Sitten tänne. Eli me ei voida mennäkään sit tonne, harmi. Ani nää kanssa. Wow. Näin. Ja sitten vaikka tänne. Näin. Se kävelee taas joku. Mistä sä tulit? Joo, toi särinen, mikä tulee Laran askeleista, vähän häiritsee. Okei. Okay. Ei välitetä hänestä, mennään vaan ylös. Nopeesti Lara tänne keskelle, ennen kuin se nappaa meidät. Syö. Hetkinen. Tästä näin vaan. Voi ei. Sitä lisää. Ei kai. Okei, me ollaan taas täällä. Peli kaatus jostain ihan ihme syystä taas kerran. Oho. Mitäs mä nyt tänne mennään? Oliks tässä pitää järkeä tulla tänne? Kaikki tiet johtaa kuolemaan. Eiku hä? Tommonen... Eiku ei mitään. Ha.
Herra jästäs. Okei, selvä. Mä taisin mennä vähän väärin päin tän kohden nyt. Mutta eihän taas... Mitä? En ymmärrä. Siis, mistä paikka... No niin, yksi tallennus tähän, kiitos. Sitä on hirvittävä. Miksi sitten mä pääsen tänne? Onks tää nostaa, että pelaaja voi kuolla, feilata täällä? Eiks mä saa tää mitään hyvää itemia tai mitään? Okei, selvä. Eli tää on turha paikka. Kiva tietää. Eikö täällä on tämmönen? Aa, okei. Ja mä en nyt luota enää näihin portaisiin. Apua, siellä on joku eläin. Äänes... Okei, toi avautus, selvä. Ja mitä tuolla on? Tommosia. Jes. Sitten toi. Tänne vaan. Mitä ne tekee? Ihan paniikis molemmat. Anteeks. Rajastas. Okei, mennään vaan sinne. Eikö ei mennäkään. Musta tuntuu, että me ei päästä enää ikinä ylös, jos me tiputaan tonne. Taas tallennetaan. Koitetaan tätä. Pystyykö Lara hyppäämään tuonne? Musta tuntuu, että ei, mutta tota, koitetaan kuitenkin. Ei pystynyt apua. Siinä on kolmas kanssa. Neljä! Nyt. Help back, Milni. Lara, nyt me ollaan ongelmissa. Täytyy vaihtaa asetta. Tapa ne kaikki. Mitä? Jösses. Mikäs tää nyt on? Tämä? Ei. Sitä ei voi työntää. Aika rankkaa. Mä luulin, että siellä oli ainoastaan kaksi ja se metiputti alas ja sitten tänne spavnas kaksi lisää. Voi. Ja piti käyttää iso health kitti. Eli ei mennyt ihan hyvin. Älä tipu tai mitään. Häh? Oh, tietenkin. Siis tietenkin. Tuossa on pakko olla joku itemi. Ihan varma. Ja täälläkin näyttää olla. Uusi tallennus. Toivotan, ettei nyt taas tiputa. Yes. Aa, palkinto. Okei, hyvä. Hyvä, että saatiin se. Niin meidän täytyy hoidella taas nämä. Ei, pistoolet ihan... Näh. Okay.
kuolee joo. Näin. Onks siellä vielä yks? Missä? Kuulen sen ääneen. Jossain. Eikö en kuulekaan. Ihan kyllä mielenkiinnossa vois katsoa, että mitä tuolla ylhäällä on. En mä tiedä, jaksanko mä. Mä käydään katsomassa, vaikka se onkin vähän ajan tuhlausta. Ja sit siellä on krokotiili. Ja täällä on muuten myös näitä Magnumin luoteja. Taas. Voin varota, ettei eksytä sinne kuoleman portaikkoon taas. Eiku, mä pääsen. Hyvä. Onne. Yks hyvä hyppy. Ei sitten. Sit ylös. En pääse. Vai pääsenkö? Ei. Okei, mennään vaan. Älä nyt kuole. Mun täytyy varmaan tehdä lista, missä kaikista peli kaatuu. Eli nytten, jos mä kuolen, se voi kaatua. Kun mä laitan avaimen reikään, se voi kaatua. Ja sit, ei, Herra jumala, mistä sä tulit? Se ei pääs meidän ohi, niin mä voidaan hoidella se. Eli, tapas se. Hyy, mikä otus. Hyy. Noi äänet, mitä tuleeko se ruumin päällä se lentää, joka paikka on myös aika kamala. Mun lista jäi kesken. Eli, ja sillä lisätään siihen vielä, että mä yritän mennä menuun. Avain. Me ollaan täällä nyt. Eli uusi tallennus. Ettei vaan tiputa tuonne, täytyy tulla koko reitti uudestaan. Ihan ei kiitos. Eli. Näin. Ja näin. Ja muuten nostettiin avain tässä vähän aikaa sitten. Toinen tämmönen. Se täyttää sen huoneen tolla hiekalla. Eli takaspäin. Joo. Eli tuolla on ovi, mikä on kiinni. Täytyy vähän... Tuolla on jotain muuta. En tiedä edes, mikä se on. Tämmönen luukkuvaa. Eli näin. Rauhassa. Ettei vaan tehdä mitään tyhmää. Jostain syystä mua pelotti, että me
laskeuduttiin hiljaa tota jonnekin kuoleman ansaan, niinku viime kerralla. Onks tää ketään? Tallennus. Pelillä on tapana kaatuilla, kun me laitetaan avaimia näihin, niin... Okei, ei kaatunut. Mitä? Okei, tää taitaa olla levelin loppu. Joo, City of Camoon, kills 13, pickups 18, missattiin ainoastaan yksi palkinto, ja time taken, melkein puoli tuntia. Ei paha, tää oli vähän lyhyempi kuin mä muistin. Meidän varmaan täytyy tulla tänne takaisin jossain vaiheessa, sillä sinne yhteen tolppaan piti kiinnittää 4 jotain outoa juttua, artifaktia tai jotain semmoista. Joo, no, kiitos kun katsoitte. Mä kuvaan varmaan toisen session vielä tänään, koska mä oon niin innoissani tästä pelistä. Ja niin innoissani mä pääsen jossain vaiheessa pelaamaan Tomb Raider 2 tai 3. Joo, nähdään sitten ensi kerralla. Hei hei!